Se laitettiin.
Ikean pöytä on niin jumalattoman pieni. Se ei oikein oo tota. Ei oikein. Pitää nostaa tota isompi, niin siihen mahtuisikin paremmin. Ja nyt varmaan moni miettii sillä, että paljonko tämä on sitten maksanut, kun tämä on niin hyvä. Taisi olla tuo 1800. Aikoinaan se, en tiedä mitä nykyisin maksaa. Tämäkin on muutama vuoden vanha malli, että mut on ollut kyllä tyytyväin. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, tää ykkösenä nyt tulit erittäin, mutta tuolta, että kaikki muut on niinku eriksensä, mutta elektroniikkaan kuuluu siis tasoa.
semmosia, että on niinku kaksi vetoketjua ja sitten sitä sisällä, niinku, sisällä on vielä yksi lokero. Mutta siinä ei ollut vetoketjua, mä en oo ymmärtänyt miksi sellainen on. Niin ne pitää olla vetoketju. Mun insuliini neulata tulo sieltä alta aika yksikön tuota pihalle, jos sinne ei sellaisia oo. Että... Joo. Mutta sellainen vielä toistaiseksi on. Haluaisin kyllä.
antaa mennä vaan.